Mulle annettiin otsikoksi tämä väkivalta yleisillä paikoilla anniskelun päättyessä, ja tämä nyt kytkeytyy tuohon äskeiseen esitykseen, missä puhuttiin näistä anniskelulupakäytännöistä ja anniskelulupahallinnosta. Ja tämä esitys perustuu olemassa oleviin kirjallisuuskatsauksiin ja rekisteritietoihin, eli tämä ei ole mikään yksittäinen tutkimus, vaan nyt tämmöinen ikään kuin tätä tilaisuutta varten tehty pieni katsaus tai kooste. Ja jos katsoo ensin tätä anniskelusaatavuutta öisin Suomessa ja miten se on muuttunut ja kehittynyt tässä viime vuosikymmeninä, niin tässä on tapahtunut valtavan iso murros noin historiallisesti. Eli tämä alkoholijuomien saatavuus yöaikaan anniskelupaikassa on lisääntynyt selkeästi. Eli 94 alkoholilain muutoksen yhteydessä tätä anniskeluaikoja pidennettiin jatkoaikojen osalta 4, ja samalla myös näitä luvansaantiehtoja tai käytäntöjä vähän väljennettiin, ja sen seurauksena yhä useammalle anniskelupaikalle myönnettiin sitten jatkoaikalupa. Eli että jos silloin 94 meillä oli 170 kappaletta näitä tällaisia anniskelupaikkoja, joilla oli oikeus olla kello 4 auki, niin sitten tuonne huippuvuosiin 2000-luvun puoleen väliin niin lähes 1400 anniskelupaikalla oli lupa olla auki 3 tai 4. No, tämä määrä on noista huippuvuoksi sitten lähtenyt kääntymään laskuun. Tämä on Valviran tietoja tästä jatkoaika anniskelulupien määrästä Suomessa 2005-2015. Ja toi ylin on nämä paikat yhteensä, ja sitten tuossa keskellä toi turkoosi, niin se on kello 3 auki olevat paikat. Eli se, missä tätä pudotusta on tapahtunut, on nimenomaan nämä kello 3 aukiolopaikat, ei niinkään nämä, jotka sitten on aina 4 asti auki. Ja tuossa äsken kuultiin, että näiden kaikkien anniskelupaikkojen määrä on tässä 10 vuoden aikana pysynyt suhteellisen samana, mutta Valviralta saamieni tietojen mukaan, kun katsoo sitten näitä A- ja B-lupapaikkoja, niin niiden määrä on noussut noin 1000 tänä aikana, että se kompensoituu, kun niitä C-lupia on sieltä tippunut pois. Eli tämä jatkoaikapaikkojen määrä suhteessa kaikkiin näihin A- ja B-lupapaikkoihin, niin se on tipahtanut tässä 10 vuodessa sieltä 24% 16%. Mutta sitten samaan aikaan, kun vertaa tätä anniskelukulutusta vähittäiskulutukseen, niin anniskelukulutuksen määrä ja taso, niin sehän on kääntynyt laskuun vuoden 1997 jälkeen. Ja tämä on ollut aika isokin tämä muutos. Eli sieltä 2,2 litrasta on pudottu 1,19. Eli samaan aikaan, kun tämä ikään kuin anniskelusaatavuus on lisääntynyt, niin anniskelukulutus on sitten kuitenkin laskenut suhteessa muuhun kulutukseen. No, tätäkin ilmiötä, että miksi tämä anniskelukulutus on sen verran pienempi tai marginaalisempi verrattuna tähän muuhun kokonaiskulutukseen, niin siihen tulee ehkä vähän valaistusta tuolta juomatapatutkimuksen puolelta, eli juomatapatutkimuksia on tehty täällä THL:ssä jo vuodesta 1968, kun niitä on tehty pian. Ja näiden viimeisin tutkimus oli 2008, ja siinä havaittiin, että nämä suomalaisten alkoholin käyttö edelleenkin kasaantuu sinne viikonloppujen iltatunteihin, vaikka sitä käyttöä nyt on pienissä kertamäärissä tasaisemmin nykyään kuin silloin ennen vanhaa. Mutta se, mitä viime vuosikymmeninä on tapahtunut, ja mikä on sitten kiinnostavaa näiden jatkoaikalupien ja öisen juomisen kannalta, on, että tämä yöaikainen juominen on yleistynyt varsin voimakkaasti, ja tämä aamuyöhön jatkuva alkoholin nauttiminen, niin se on tyypillisesti humalajuomista. Ja tämä on tämmöinen uusi ilmiö suomalaisessa niin kuin alkoholikulttuurissa. Ja tämä juominen on siirtynyt myöhemmäksi erityisesti näissä ravintolaympäristöissä tai anniskelupaikoissa, ja samoin näissä ravintolaympäristöissä, niin nämä humalajuominen on suhteellisesti yleisempää kuin kotiympäristöissä. Ja tämä on sitten semmoinen ikään kuin mun mielestä aika kiinnostava juomatapojen muutos. Eli jos ennen oli jatkot, eli mentiin sitten anniskelupaikasta jonnekin jatkoille, niin nykyään on etkot. No, alkoholin yhteydestä väkivaltaan tiedetään tutkimuksessa todella paljon. Eli yksilötasolla länsimaissa tiedetään, että on selkeä yhteys alkoholin kulutuksen ja päihtymyksen ja väkivaltaisen käyttäytymisen välillä. Ja Suomessakin suuri osa niin näistä väkivallan tekijöistä kuin uhreista niin on tekohetkellä ollut alkoholin vaikutuksen alasena. Sitten taas väestötasolla tiedetään, kun on kansainvälisiä vertailuja, että Pohjoismaissa varsinkin on erityisen vahva yhteys tämän alkoholin kulutustason ja henkirikollisuuden tason välillä. Ja sitten kun meillä Suomessa on katsottu tätä pahoinpitelyrikollisuuden muutoksia, niin on havaittu, että se on pahoinpitelyrikollisuuden tason muutokset on yhteydessä alkoholin kulutuksen tason muutoksiin. No, se, mitä tässä pahoinpitelyrikollisuudessa Suomessa on tapahtunut nyt viime vuosina, on ollut, että se on kääntynyt hyvinkin selkeäseen laskuun. Nämä on rikollisuustilanne 2014, eli kriminologian ja oikeuspolitiikan instituutin raportin
tietoja. Eli tällä hetkellä, kun tätä tilastointia tehdään, niin katsotaan, että on yksityiset paikat ja sitten on yleiset paikat. Ja tällä hetkellä näitä yleisten paikkojen pahoinpitelyitä, niin niiden osuus on 46% kaikesta pahoinpitelyrikollisuudesta. Ja aikaisemmin tämä suhde oli toisinpäin, eli yksityisissä tiloissa oli vähemmän ja julkisissa tiloissa enemmän, nyt se on kääntynyt toisinpäin. Ja varsinkin tämä yleisten paikkojen pahoinpitelyn määrä, niin se on vähentynyt selvästi tuosta huippuvuodesta 2011 vuoteen 2014. Ja 2011 tässä pahoinpitelyrikollisuudessa oli selkeä tämmöinen piikki tai huippuvuosi, että silloin lainsäädäntö muuttui ja nämä tällaiset perheissä ja parisuhteissa tehdyt lievät pahoinpitelyt, ne muuttui syytteenalaisiksi rikoksiksi. Ja silloin näitä kirjattiin paljon enemmän, näitä pahoinpitelytapauksia, että se oli semmoinen huippuvuosi näissä rekisteritiedoissa kaiken kaikkiaan. Mutta sieltä on siis tultu paljon alas, eli sekä näissä ravintoloissa että sitten muilla yleisillä paikoilla, pois lukien ravintolat, niin tämä pahoinpitelyrikollisuus on laskenut selvästi noin neljänneksen. No sitten jos katsoo tällaista ajallista muuntelua tai vaihtelua, että miten nämä väkivaltarikokset, pahoinpitelyrikokset ja muut rikokset yleisillä paikoilla asettuu, niin ne keskittyy viikonloppuihin ja erityisesti myöhäisillan ja aamuyön tunteihin. Eli tässä kuviossa on katsottu poliisin tietoon tulleita väkivaltarikoksia yleisillä paikoilla ja verrattu ravintoloita ja muita yleisiä paikkoja. Nämä on poliisin rekistereistä nämä tiedot 2014 ja tuolla alhaalla kulkee nyt viikonpäivät ja kellonajat. Ja tämä ylempi turkoosipalkki, niin se on nämä muut yleiset paikat eli liikekeskukset ja muut tilat ja sitten tämä vihreä on ravintolat. Ja näissä molemmissa tiloissa havaitaan, että siellä on tämä selkeä nousupiikki siellä aamuyön tunneilla. Viikonloppuöisin. Ravintoloissa tämä piikki tai kulminaatiopiste on siinä kahden aikaa yöllä ja sitten näissä muissa yleisissä paikoissa tuntia myöhemmin kolmen aikaa, eli silloin kun nämä rupeaa nämä jatkoaikapaikat sulkemaan oviaan. Ja tämä ilmiöhän on tietysti tyypillinen siellä, missä näitä anniskelupaikkoja on tiheesti, eli kaupunkien keskustoissa, koska siellä nyt sitten nämä keskittymät tapahtuu. No, tässä on sitten verrattu tätä aikaa, eli tämä huippuvuosi 2011 ja viimeisimmät tiedot 2014. 2011 on toi ylin viiva ja 2014 toi turkoosi alempi. Ja havaitaan, että vaikka tämä niin kuin väkivaltarikollisuuden taso on laskenut, niin kuitenkin tämä piikki on edelleen olemassa. Eli se niin kuin jakauman muoto on säilynyt samana tämän viikkorytmin mukaan. No, sitten voidaan miettiä, että mistä tämä öinen väkivaltapiikki voisi johtua. Ja tietysti sellaisia tekijöitä, jotka vaikuttavat näihin akuutteihin humalajuomiseen liittyviin haittoihin niin kaikissa yhteiskunnissa, joissa on tällaisia anniskelutihentymiä, niin on päihtymys, väsymys, ruuhkaisuus ja sitten muut tilannekohtaiset tekijät. Mutta sitten Suomen osalta voi miettiä, että tämä on aika niin kuin historiallisesti uusi tilanne, että meillä ylipäänsä on tällaisia jatkoaikoja ja öisiä anniskelupaikkoja, ja että se juominen on siirtynyt myöhemmäksi sekä kodeissa että sitten myös näissä anniskelupaikoissa. Ja tässä on tavallaan tämmöinen, että kaupallinen yöelämäkulttuuri kohtaa suomalaiset juomatavat, että on semmoinen uusi tilanne. Ja meillähän tämä normatiivinen sääntely ei tuomitse humalajuomasti ihan yhtä jyrkästi kuin monissa muissa maissa. Ja erilaisten laadullisten tutkimusten mukaan on havaittu, että nuoret aikuiset esimerkiksi ajattelee, että yökerhot tai baarit, niin on sosiaalisesti hyväksytty tila ja paikka juoda itsensä irti arjesta. Ja tässähän sitten voi tapahtua myös ylilyöntejä. No, sitten voidaan miettiä, että mistä tämä väkivallan väheneminen yleisillä paikoilla voisi johtua. No, kriminologit ja oikeuspolitiikan tutkijat korostavat aina sitä, että rekisterit ei ole mikään tämmöinen aukoton todellisuuden peili, vaan lainsäädännön ja poliisin käytäntöjen muutokset vaikuttavat siihen, miltä nämä tilastot ja rekisterit näyttää. Ja tässä nyt esimerkkinä on tämä vuoden 2011 nousupiikki, ja on ajateltu, että sen jälkeen näissä tilastoinnissa, kirjaamisessa ja ilmoitusaktiivisuudessa on tapahtunut muutoksia. No, kokonaiskulutus on vähentynyt ja me tiedetään, että tämä alkoholin kulutuksen taso on yhteydessä pahoinpitelyrikollisuuteen Suomessa. Mutta sitten on Suomen talouden heikot vuodet tässä takana. Meillä on ollut 3 vai onko jopa 4 miinusvuotta tai nollakasvuvuotta ja voi miettiä, että onko anniskelukysyntä laskenut. Et ainakin tänä aikana ihan lyhyessäkin ajassa jatkoaikalupien määrä on vähentynyt noin 100 ja anniskelukulutus on jatkanut myös vähenemistään. Ja tietysti aina voi miettiä optimistisesti, että onko nämä juomatavat ja anniskelutilojen valvonta myös ehkä parantuneet tässä ajassa. No, miksi tästä öisestä piikistä pitäisi huolestua? No, tietysti tästä on haittaa näille juojille itselleen, asianomaisille, jotka näissä tilanteissa on, mutta sitten toki myös lähiympäristölle, niin kuin tuossa edellisessäkin esityksessä tuotiin esiin.
Eli tämä humalajuomiseen liittyvä väkivalta ja häiriökäyttäytyminen, niin siitä kärsii myös sivulliset kaupungilla liikkujat ja asukkaat ja julkisen liikenteen ammattilaiset ja myös ravintolatyöntekijät tietysti itse ollessaan näissä tilanteissa mukana. Ja toki näiden tilanteiden jälkiselvittely ja hoito kuormittaa poliisia ja ensiapuklinikoita ja tästä tulee kustannuksia yhteiskunnalle. Mutta ei pelkästään yhteiskunnallinen kustannuksia, vaan se, että kun nämä tihentyy tai kokoontuu tai kasautuu, keskittyy näihin tiettyihin aikoihin, niin siellä on sitten aina tietty ruuhka ja se on sitten pois muista resursseista. No, näillä asioilla voidaan tehdä aika paljonkin anniskelupaikoissa ja paikallisella tasolla, lähinnä nyt olemassa olevan lainsäädännön tehostamiseksi ja sen noudattamisen tehostamiseksi. Ja nämä on hyvin samoja asioita, mitä tuossa äskeisessä esityksessäkin tuli jo esiin. Eli anniskelulupahallinto ja viranomaisvalvonta on tässä ihan oleellisia asioita. Ja näillä on myös ennaltaehkäisevä merkitys, mitä tulee nyt näihin haittoihin. No, meillä on vastuullisen myynnin ja anniskelun käytännöt ja näiden anniskelusäännösten omavalvonta ja sen noudattaminen. Eli ei päihtyneille eikä alaikäisille myydä eikä anniskella. Mutta täällä ei ole pelkästään tällaista keppiä tarjolla tässä vastuullisessa myynnissä, vaan myös porkkana. Eli pitäisi olla näitä alkoholittomia juomia ja ruokaa tarjolla myös. Ja tässä oleellista on henkilöstön ammattitaidon kehittäminen ja tähän Suomessa on tähdätty sillä, että meillä on anniskelupassit ja vastaavat hoitajat nimetty. Mutta sitten on myös tämä tilannekohtainen riskien hallinta, se minkälainen se juomisympäristö on, että nämä tilat on viihtyisiä, turvallisia ja valvottuja. Mutta se ei ole pelkästään se tila, mikä on siellä anniskelupaikassa, vaan myös se laajempi ympäristö ja se yhdyskuntasuunnittelu siinä ympärillä, että on esimerkiksi joukkoliikenteen sujuvuus ja valaistuskunnossa. Ja maailmalla puhutaan paljon community actionista, yhteisötoiminnasta. No, meillä Suomessa puhutaan ehkä enemmän paikallisesta vaikuttamisesta. Ja tähänhän meillä on tämmöinen kuin paikallinen alkoholipolitiikka, pakka, toimintamalli kehitetty tavallaan suomalaisena sovelluksena siitä, mitä voidaan paikallisesti tehdä. Ja siinä on yhtäältä haettu tällaista kosketuspintaa elinkeinoelämän ja viranomaisten väliltä, muun muassa perustamalla paikallisia tarjontatyöryhmiä. Ja sitten toisaalta haettu tällaista asukkaiden ja asiakkaiden osallistamista tekemällä muun muassa tällaisia anniskelupaikkojen asiakasarvioita. Ja yksi elementti on tässä tämä lupalausuntomenettelyn kehittäminen asukkaiden kuulemiseksi, eli että asukkailla olisi enemmän valtaa ja mahdollisuuksia vaikuttaa siihen, mitä heidän elinympäristössään tapahtuu. Ja nämä keinothan ei suinkaan sulje toisiaan pois, vaan nämä muodostaa kokonaisuuden, eli erilaisia komponentteja ja elementtejä tarvitaan. Ja tässä ei ole kyse pelkästään väkivallan ehkäisystä, vaan ylipäänsä humalahaittojen ennaltaehkäisystä, eli tapaturmista, liikenneonnettomuudesta ja niin poispäin. No, sitten tulee nämä vähän järeimmät keinot, eli aukioloaikojen rajoittaminen kansallisena keinona. No, erilaisten tutkimuskatsausten mukaan, jossa on katsottu näitä laadukkaita arviointitutkimuksia, vaikuttavuustutkimuksia, niin siellä on tehty tämmöinen aika arkijärkinen johtopäätös, jonka mukaan anniskelun aukioloaikojen pidentäminen lisää alkoholin käyttöä ja erityisesti tämä humalakäyttöön liittyviä akuutteja haittoja, ja vastaavasti aukioloaikojen lyhentäminen vähentää näitä haittoja. Mutta tämä ei ole mikään luonnonlaki eikä automaatti, koska kyse on sosiaalisesta käyttäytymisestä ja toiminnasta. Ja eräänkin katsauksen mukaan on havaittu, että jos näitä aukioloaikoja pidennetään yli 2 tuntia, niin silloin voidaan osoittaa, että silloin on yhteyttä näihin akuutteihin haittoihin. Mutta alle 2 tunnin pidentämisellä niin ei pystytty osoittamaan, että tämmöinen yhteys olisi olemassa. Se on epäselvää. Ja tällaisten metodikriittisten katsausten mukaan tarvitaankin lisää tällaisia arviointitutkimuksia, jotka on paitsi tutkimuskriteereiden mukaan laadukkaita, kontrolloituja, niin myös innovatiivisia datan käytöltään. No, tänäänhän täällä on monta kertaa tullut esiin, että WHO suosittelee saatavuuden sääntelyn eri keinoja, jotta alkoholin kulutusta ja haittoja voitaisiin vähentää. Ja tähän keinopakettiin sitten kuuluu myös niin vähittäisliikkeiden kuin myös anniskelupaikkojen aukiolojen rajoitukset. Mutta sen lisäksi tämä kysymys, mikä äskenkin tuli esiin tästä paikkojen alueellisesta keskittymisestä ja niiden rajoittamisesta. Ja nämä keinothan täällä, niin kuin Suomessa ei tällä hetkellä ole käytössä. Eli pyrittäisiin ehkäisemään sitä, että tulee tällaisia tihentymiä anniskelupaikoissa. No sitten jos lopuksi mennään vielä siihen väkivaltaan ja anniskelupaikkoihin, niin nimenomaan väkivallan osalta nämä tutkimustulokset ei ole täysin johdonmukaisia silloin, kun on tarkasteltu anniskelupaikkojen aukiolojen muutoksia ja niiden vaikutuksia alkoholihaittoihin. Eli pohjoismaisten tutkimusten mukaan nämä aukiolojen pidentäminen lisää tätä yöaikaista väkivaltaa ja väkivaltatapauksia. Esimerkiksi Islannissa Reykjavikissa tutkittiin sitä, mitä tarkoittaa, kun anniskeluajat vapautettiin. Ja siellä havaittiin, että se yöaikaisen väkivallan ja häiriöiden määrä, kokonaismäärä, niin se kasvoi. Mutta sitten toisaalta nämä poliisihälytykset ja ensiapukäynnit, mitä siinä tarkasteltiin, niin ne jakautuivat tasaisemmin sinne yön tunneille.
Eli se väkivaltapiikki tai haittapiikki, joka meillä on, niin se tasoittuu pidemmälle ajalle. Mutta sitten esimerkiksi Britanniassa, kun anniskelu vapautui 2003, niin arvioineissa ei havaittu tällaista merkittävää lisääntymistä näissä haitoissa, vaikka niitä etukäteen pelättiinkin. No sitten näissä OECD:n politiikkaskenaarioissa, joita Marjatta tuossa vähän esitteli, niin siellä oli tehty tämmöinen laskelma, että jos 2 tunnin aukioloaikojen lyhentäminen kohdennetaan siten, että se menee sinne, missä on väestötihentymät ja missä on paljon anniskelupaikkoja, ja sitten se yhdistyy tällaiseen tehokkaaseen lainvalvontaan, niin tällä olisi vaikutusta, ja se olisi tehokas ja taloudellinen toimi vähentää näitä tapaturmia, liikenneonnettomuuksia ja väkivaltaa. Ja tässä oli muistaakseni Saksa, Tsekki ja Kanada sellaisina esimerkkimaina, missä tätä testattiin tätä laskelmaa. Ja näin voi olla. Lähinnä minulle tästä tulee mieleen se opetus, että nämä erilaiset politiikkatoimet ei ole ikään kuin tällaisia yksittäisiä keinoja, joita voidaan soveltaa tehokkaasti ikään kuin irrallaan toisistaan, vaan ne muodostaa kokonaisuuden. Ja tässäkin skenaariossa aukioloaikojen rajoitukset oli yhdistetty lainvalvontaan. Ja lainvalvonta, niin se on kansainvälisessä tutkimuksessa ihan oleellinen elementti silloin, kun pyritään vähentämään näitä anniskelupaikkojen akuutteja haittoja. Eli pelkkä vaikka tämmöinen koulutus tai kasvatus myyjille, niin se yksin ei riitä, vaan tarvitaan näitä eri keinoja, jotka tukevat toisiaan tässä kokonaisuudessa. Täällä on lähteitä niille, joilla on hyvin tarkka näkö. Ja kiitos huomiosta. Joo, kiitos Katariina. Onko Katariinalle kysymystä kommenttia sinne taakse mikrofoni? Joo, kiitos esityksestä. Jouni Vihman, matkailu, ravintolapalat, Mara ry. 2 kysymystä. Ensinnäkin se, että mistä tiedetään, että ihan varmasti, että kaikki väkivaltatapaukset liittyy nyt sitten ravintoloihin ja niihin asiakkaisiin. Meillä on aika paljon semmoisia oikeuskeissejä, jossa poliisi nyt on kirjannut sen väkivaltatapauksen sinne ravintolaan, kun se on se, tavallaan se tyypillisin osoite sillä paikkakunnalla. No, toinen kysymys on sitten se, että onko arvioitu sitä, että miten nykylainsäädännöllä on vaikutusta tähän, ikään kuin tähän purkautumiseen, kun 30 minuutissa pitää kuitenkin tyhjentää ravintola, niin siinä on varmaan aikamoinen tekeminen. Siinä olisi aikamoinen tekeminen ihan niin kuin kotibileissäkin. No, sitten vielä tuohon Britanniaan, niin mun käsitys on se, että kun Britanniassa vapautettiin aukioloajat, niin itse asiassa mikään niistä kauhukuvista ei oikeastaan toteutunut. Että olisiko, mä ehdottaisin, että voitaisiko vaikka testata vapaita aukioloaikoja muutaman vuoden ajan. Kiitos. Munko näihin pitää vastata? No, ensinnäkin tästä rekisteröinnistä, että kuten todettu, niin ne ei ole todellisuuden peiliä siihen, että tulee ikään kuin vääristymään siitä, että mitkä ne on ne kirjauskäytännöt ja miten ne menee. Ja tietenkään ei voida niin kuin ihan täysin satavarmasti sanoa, että juuri se näin on, mutta toisaalta voidaan ajatella, että kun ajatellaan nimenomaan sitä yöaikaista käyttöä, niin kyllä siinä varmaan on tekijä mukana, että näissä tihentymissä, kun se väki purkautuu sieltä, niin vaikka siellä sitten olisi ollut muita juhlioita kadullakin, niin siinä tapahtuu jopa epäsuotuisa interaktio. Ja tässä tulee mun mielestäni esiin just se, että pitäisi katsoa paitsi sitä anniskelupaikkaa ympäristönä, niin sitten myös vielä sitä laajempaa ympäristöä ja sitä sujuvuutta, mikä tapahtuu sitten näissä tihentymäkeskustoissa. Sitten Britannia, en osaa sanoa, halutaanko me Suomessa tehdä sellainen luonnollinen koe. Siinä olisi tutkijoilla ainakin töitä, jos vapautettaisiin aukioloajat ja katsottaisiin, että seurataanko Britannian tietä vai Islannin tietä vai Norjan tietä. Eli on hyvin vaikea arvioida, mitä Suomessa tapahtuisi, jos aukioloajat vapautettaisiin näiden tutkimustulosten pohjalta. Mutta jos ajatellaan, että kokonaiskulutus ei laskisi, suomalaisten alkoholikulttuuri ei muuttuisi, niin todennäköistä olisi, että meillä haitat kasvaisi vapauttamisen myötä, ottaen huomioon, että nämä parametrit pysyisivät samana. Sitten se on yksi kysymys oli se, että en tiedä, olisiko nykykäytännöllä arvioitu, että onko sillä vaikutuksia siihen purkautumiseen. En, mun tietääkseni ei ole. Itse asiassa niin, että kun tulee valopilkku ja sitten on 1,5 tuntia aikaa lähteä pois. Meidän voitaisiin siirtää valopilkkua 1,5 tuntia aikaisemmaksi, niin saataisiin tasoitettua tämä. Mut käsittääkseni ei ole arvioitu tätä. Kiitos. Onko vielä sinne perälle? Tän Kespoo. Voisin kysyä nyt tästä pilottimallista, tästä Hämeenlinna-mallista, että onko siitä tuloksia. Ja tässä kysyjälle vielä, että 32 vuotta on tyhjennetty 1,5 tunnissa joka kerta ja se onnistuu ammattimieheltä aina.
Mutta se, että tämä ympäristön levoton tila on aiheuttanut huolta nämä kaikki nämä vuosikymmenet, ja sille pitää yhteistyössä tehdä nyt jotain. Että se ei saa, jos tulee lievennyksiä esimerkiksi näihin käytäntöihin, annoskokoihin ja muuhun, niin ei hyvältä näytä. Sitä ei voi silloin vastuuttomasti lyödä. Siitä täytyy yhteisesti ottaa sitten vastuuta. No, kiitos. Katarina. No, nämä yhteisvastuun kysymykset juuri nousee esiin siinä, että mitä voidaan tällä hetkellä jo tehdä anniskelupaikoissa ja paikallisesti näiden haittojen vähentämiseksi. Ja tämä oli minusta sillä tavalla tärkeä puheenvuoro, että tässä ikään kuin elinkeinonäkökohdat, turvallisuusnäkökohdat ja hyvinvointi, kansanterveysnäkökohdat kyllä kohtaa toisensa, että se on ikään kuin yhteinen huoli. Tarkoitatko Hämeenlinnalla tätä paikallinen alkoholipolitiikka-pakka-mallia? Muistaakseni sitä katsottiin, sitä väkivallan vähenemistä, ja olisiko se vähentynyt silloin seurantajaksona 33%, se oli yksi niistä muuttujista, jotka sillä paikkakunnalla vähän värähti, mutta ne tapausmäärät on niin pieniä tuollaisella pienellä paikkakunnalla, että niistä ei oikein saa semmoista järjellistä tilastoanalyysiä. Se on vähän semmoisen niin kuin arviointitutkimuksen hankaluus saada niistä sitten ikään kuin sellaisia statistisesti merkitseviä tuloksia aikaa. No, vielä nopea kommentti sinne. Joo, kiitos. Siirrytään pikkuhiljaa yleiskeskusteluun, mutta onko sulla tähän vielä Katarinalle? Joo, mikrofoni sinne ja sitten siirrytään yleiskeskusteluun. Vastamäki Reittiön ystävät, onko sinulla niin tietoa siitä, miten laajalti pakkatoiminta on levinnyt Suomeen? Sehän on kovin tuloksellista minun nähdäkseni ainakin nimenomaan alkoholitoimijoiden ja sitten näiden haittoja hoitavia ja käsittelevien yhteistoiminnassa. Siitä ei ole tehty sellaista systemaattista selvitystä nyt ihan hiljattain. Irmeli Tamminen 2012 teki tällaisen jonkinlaisen, ja silloin hän arvioi, että oliko se 1,8 miljoonaa suomalaista kuuluu sellaisille alueille, missä pakkatoimintamallia sovelletaan. Mutta sitten jos sitä katsoo esimerkiksi siltä kannalta, että kuinka monella paikkakunnalla on tätä ikärajavalvontaa pyritty tehostamaan ja tehty tällaisia ostokokeita vähittäisliikkeisiä, sitä kautta pyritty aktivoimaan vähittäismyyntiä vastuullisuuteen, niin 12 paikkakunnalla oli tehty tällaisia ostokokeita. Että se on vähän, miten sitä laskee. Sitä pitäisi selvittää. Joo, kiitos Katarina. Siirrytään lopun yleiskeskusteluun. Meillä on ollut tässä aika suuri määrä esityksiä, aika tiiviisen tahtien, aika paljon informaatiota ja suht vähän aikaa tarkentaville kysymyksille tai kommenteille. Nyt olisi hetki aikaa. Suunnilleen kaikki esiintyjät ovat varmaan paikalla. No niin, Pia kysyt. Toivottavasti et kysy itseltäsi. Tarkentaa, kun on tullut pari kysymystä. Siis kun tuli tästä hinnasta ja saatavuudesta, niin siis nehän on monta kertaa tässä tullut esiin, mutta missään tapauksessa ei niin kuin pyritä sanomaan, että ne on ainoat asiat, jotka vaikuttaa. Että niin kuin Pekka Puska omassa esityksessään jo aloitti niin kuin siinä kontekstoivana, että niin kuin on hirveästi erilaisia asioita, jotka vaikuttaa. On hirveästi eri tasoja, niin kuin eri tahoja, jotka niin kuin tekee töitä alkoholihaittojen vähentämiseksi. Niin kuin, että esimerkiksi, että nuorisotyö tekee ja kouluissa tehdään, perheissä tehdään. Ja terveydenhuollossa tehdään ihan niin kuin työpaikoilla. Ja mutta nyt kun me puhutaan alkoholipolitiikasta, että mikä on se niin kuin lainsäädännön mahdollisuus, niin siellä niin kuin, tulee erityisesti nämä saatavuus ja hinta esille, ja niiden rooli korostuu. Ja mistään yksittäisistä tekijöistä, niin kuin ne on kaikkein parhaiten dokumentoitu, että niillä on suurin teho. Mutta ei missään tapauksessa ole niinku ainoita. Ja varsinkin maita, kun vertaillaan, niin se kulttuuri, normit, miten niinku suhtaudutaan just vaikka päihtymykseen, niin, ja miten saa ihminen käyttäytyä, kun ollaan päihtyneitä vaikka Italiassa tai Suomessa, niin totta kai nämä on ihan hirveän tärkeitä. Toinen kysymys oli siitä, tuli tuossa väliajalla, että miksi puhutaan vain haitoista eikä mitään hyödyistä tai iloista, tai niinku, että miksi ihmiset käyttää alkoholia. Erittäin hyvä pointti myös. Ja tämä ei missään tapauksessa liity siihen, että me jotenkin vähäteltäisiin
niitä hyötyjä ja iloja, mitä alkoholin käytöstä on. Mutta se, miksi me ei puhuta niistä, on se, että jokainen ihminen on itse se paras asiantuntija siitä, että mitä ne itse saa hyötyä ja iloa siitä. Että jokaisella, joka käyttää alkoholia, niin on joku syy siihen, ne saa siitä jotain. Ja sitten onko se joku gurmeenautinto tai onko se virkistystä, onko se sosiaalista palkintoa, onko se mitä tahansa muuta, niin jokainen on itse siitä paras tietämään, että mikä se hyöty on. Kun taas sitten aina haitat tulee niin kuin tilaamatta ja kutsumatta ja vähän yllättäen. Ja sen takia niin kuin, meidän täytyy olla niin kuin sitä puolta tuomassa tässä esiin. Kiitos. Lisää kommentteja, kysymyksiä. En halua kyllä väkisin tätä pidentää, mutta tuntuu siltä, että se oli niin vähän aikaa esitysten jälkeen, että oli vähän huono omatunto. Että aina, se on eri asia. Oliko sulla hei se taustakuva sitten? Jos ei lypsämälläkään tule, niin ihan muutama kommentti minun puolesta, paitsi että kiitän.